No niin, elikkä... Joo, elikkä tehdään nyt tästä toinen video. Pahoittelemme, että sitä ekaa jaksoa ei tuu YouTubeen, koska siinä ei kuulunut tää Riden äänet. Eli tää nyt tulee ainakin. No se feilas niinku normaalisti yleensäkin. Aloittelijoilla vähän menee sukset ristiössä, kun se meni miten meni, ja nyt meillä on tässä uusi episode ja ollaan saatu pieni talon alku valmiiksi. Joo. Ja jotain kiveä saatu ja vähän puuta hakattu ja nyt JP näytti kuolevankin siinä ja sulla ei ollut spawnia täällä, joten joudun rikkomaan sääntöjä. No. Teleporttasin tän yhden. Etkä te lenny. Vai mitä vitsiä? TP, JP, 3D, 3D. No niin, elikkä oli nyt pakko oli tehdä tämmönen teleportaus, koska en ollut nukkunut sängyssä enkä syntynyt siihen. Jos ei teitä kauheasti haittaa tuommoinen. Joo, elikkä meikin menee nyt keräämään sändiä, että saadaan tehty noi ikkunat. Vai oot sä kerännyt Eride? En oo kerännyt yhtä. No mä lähden keräämään, tenittelee vaan tästä Tuolla on ootas. Missähän täällä on hiekkaa? Ai, me tipun koko ajan. Tuolla hiekka. Mene tästä suoraan. Joo. Tästä suoraan tänne. Tuolla on vettä. Siellä on. Au. Mulla oli tot hiiltäkin. Voisin tehdä tortseja. Joo, tee mullekin muutama. Säästä Joo. sit tähän kumminkin tähän hiekkaan, et käytä kaikki. Mulla on aika reilusti tätä. Toivomme, että tää video nyt onnistuis, eikä feilaantuis. Et saatais laitettu YouTube-katsojille nyt näitä vähän videoita. Tää on varmaan 5. video tänä iltaan, mutta ne on vähän mennyt niinku... Kuuluukin asiaa. Kaikki mennyt pilalle, mutta... Tää on just sen takia, kun ei saatu näitä ääniä toimimaan. Joo. Tää varmaan nyt lähtee tästä ihan hyvin. Ainakin toivotaan. Mä tein 40 näitä. Mihin mä laitan? Chestiin puolet. Mä valaisin tätä meidän ympäristöä tästä. Joo. Tätä hirveästi mobeja, jos nyt tulee ollenkaan tänne. No niin. Sieltä jos sit kuuluu mun mikistä ylimääräisiä ääniä, niin ne on yhdet kattoo olohuone Suomen peliä. Toivotaan, että Suomi voittaisi ton USA vai kuka siellä olikaan vastuusta. Suomi-USA. Saattaa kuulua pientä huutoa. No ne kuuluu nyt tähän iltaan. No minä on hakkanut jonkun verran tätä sändiä, niin minä tuun nyt sinne. Pari videoa muuten jouduttiin lopettaa siihen, kun tuli kova ukon ilma, niin piti kummaltakin JP:ltä sekä meiltä, mutta netti vähäksi aikaa ja siinä meni 1 video ja... Sitten on tullut noit, kun ollaan huomattu, että eka niinku itse mulla JP:lle ei kuulunut äänet. Siellä rähti creeperi. Joo, en kuollut. Sitten kun minä sain ne toimimaan, sit Ridelle ei toiminut äänet, mut nyt jos tää lähtis tästä kumminkin käyntiin. Hei, annatko sitä hiiltä noihin furnaseihin? Sitä on tuolla... En mä tiedä. Mulla on tässä... Se meni tänne nurkkaan. Älä peitä koko ikkunaa sit. Miten näin? Oho. Joo, ja sitten kaikki, jotka tätä videoa katsoo, niin saa ehdotella näitä custom-mappejakin, että ei tarvi katsoa pelkästään tätä tylsää multiplayerin normaalia serveriä. Joo, ja niitä pelejäkin voi myös jossain vaiheessa ehdotella. Varmaan tullaan pelaa muitakin pelejä. Hei, tuu laittaa, tai meikin laittaa näihin, nyt nämä ovet lähtee, mut ihan sama. Niihin, no, joo. Oho, no nyt lähti sänky. Miksi tää kerää näitä tosta? Mikä? Tää muukko ei kerää tästä näitä ovia. No niin, keräsen se, vähän lagit. Ja älkää ihmetellä, kun meillä ei ole mitkään parhaat nettiyhteydet, että jos nää välillä vähän pätkii nää meidän videot. Joo, ja mä hostaan tätä serveriäkin tässä. Se voi olla, että... Tehdään lasipaneelista nää ikkunat. Pieniä lagipiikkejä. Hei. Mitä? Lasipaneelista tehdään, se on hienompaa. No ei se ole hienompaa, mutta ei nyt siltä. No onhan. Ei oo hienoa, jos on koko ruudun blokki tossa. No joo, ihan miten tykkää. Pitäisköhän tätä valaista vähän lisää, tätä ympäristöä. Joo. Heitetään tänne vähän valoa. Tehdäänkö jos onkin viljapelto, mulla on täällä vähän vissiin kanaa ja
valmiita. Paistelin tossa. No niin äijää lentää yksi huutaa siellä. Olis vaikka hiljaa. Hei, tuolla on vielä multa alusta. No, mä hakkaan pois. Tavaihan sen. Jos mahtuis tästä laittaa. Noin. Ja nyt mitä alkaa näyttää kodilta. Ollaan saatu jotain aikaa. Tehäs kyltti. Eihän siihen tuu 2 tikkua kuin 1. Yksi siihen keskellä. Eihän kuin alas keskellä. No niin, mut siis siihen silleen. Mitäs mä kirjoitan tää? Joo. Hei, no niin. IPn. No niin, elikkä saatiin tästä talo aikaiseksi. Kummiskin, mut tän illan aikaan tulee kummiskin näitä ihmeen episodeita, näitä videoita tulee tän illan aikaan muutama kappale, että älkää ihmetellä koko vaan aika lyhyitä videoita. Kanavan saa tilata ja tykkää videosta kommenttiakin mielellään, jos on parannettavaa tai jos on jotain mitä puuttuu muutenkin. Niin ja haluaisit siellä lähteä sinne Raveniin? no niin lähdetään ensi jaksossa. Raveni. Eihän me Mustarasta ollut menossa. Joo. Mulla on paistia, onks sulla? Ja ei mulla. Ja mitä enemmän tulee videosta tykkäyksiä, niin sitä enemmän meillä on niinku motivaatio tehdä näitä videoita lisää. Ja sit jos mikäli tulee, me heitän sulle ruokaa. Mulla oli 5, tää sulle 10 oli noita. Joo ja sit mitäs muuta mulla oli jotain. Niin et jos tulee paljonkin tilaa jossain vaiheessa, mikä on vielä tässä vaiheessa aika epäuskottavaa, mutta jos ja toivottavasti kun alkaa ihmiset tykkäämään näistä videoista ja katsomaan näitä enemmänkin, niin varmaan tulee jotain spesiaalejakin ja sille. Joo. Voitais jatkaa tätä käytävää vähän eteenpäin. Joo. Unohdettiin sanoa tässä just silloin kun huomattiin, että äänet puuttuu, niin tässä oli ravine alla. Niin se vissiin JP lähet nyt sinne. Lähetään vasta ensi jaksossa. Onko? Mä teen tohon noi portaat. Pitää tehdä. Hakkaa se blokki siitä, minkä mä laitoin siihen vahingossa. Mihin? No siihen sängyn viereen. No itse asiassa siihen vois laittaakin vaikka. Ei kato. Varmaan voitais tehdä yläkertakin jossain vaiheessa. Tää näyttää vähän ankealta. Joo, no sit jatketaan jossain vaiheessa lisää näitä videoita. Mut kummiskin en tiedä mitä olin sanoa. Mä otin sulta jotain. Ihan sama. Tyhjennetäs vähän tätä reppua nyt tänne. No niin, olkoon hiljaa noin tuolla. Suomitas tähän maalin. Ilmeisesti huudospäätellen. No joo. Hei, mä otan nuo sun tortsit täältä, jos ne ei oo sun vai onko ne sun? No, ota siellä vaan, koska mulla on näköjään tortseja. Mä oon tehnyt näitä lisääkin. Mulla oli stäkkitortseja ja yli. No. Ja palasen nyt tätä, ettei tänne tuu monstereita. Hiljaa perkeleeksi kuunnelta huuta. Taustajoukkoja. Ensi jaksossa ensin voitais tehdä se viljafarmi ennemmin. Joo, vaikka. Ja me ei sit ole käytetty eikä tule käyttämään mitään kreatiive-modeja tästä tai olla käytetty. Toi yksi oli poikkeus, toi teleporttaus, kun tää on vähän pissi homma. Mut hei, niinpä tuppa nukkuu tänne sänkyyn, ettei me taas feilata tätä hommaa. Joo, sit voitais lopettaa tähän tää jakso. Hei, täällä on monsterit jossain. Tosi ikkunas kiinni. Onks sul... Ei oo vissiin miekkaa. Mulla. Hakkaappa tästä jostain lähistöltä näitä. No joo, mä hakkasin tästä. No mä tunaat, noni. Niin nyt nopea, niin kun sinne tulee lisää niitä. Ikkuna ovikin. Ai sä otit vasemman. No joo. Noni. Perkulle kun on huutaa. Joo, tässä samalla nyt lopetamme tämän jakson, eli näkemiin. Joo, seuraava jakso tulee kohta.